Tervetuloa tänne keskiajan muodin huipulle. Tänään meillä on finaali. Tänään finalisteina me toimivat aamu ja ilta. Ja tänään tuomareina toimivat Melina, Orvokki ja Julve. Ja tänään heidän tehtävinänne on tehdä rikkaan perheen asu ja köyhän perheen asu. Sen kumman nimi tulee ekana arpapussista, saa tehdä rikkaan perheen asun ja toinen joutuu tehdä köyhän perheen asun. Ja arpapussista nousee aamun lappu. Mistä tämä köyhien kangas on peräisin? Se on itse tehty ja se on ostettu katukaupasta. Entäs minkä värisiä kangasta köyhät käyttävät? Köyhillä ei ole varaa värjätä kangasta, joten kankaan väri on usein harmahtava. Minkälaisia kenkiä olette tehneet? Rikkaiden kengät ovat tossumaiset kengät, jossa ei ole korkoa ja ne valmistetaan nahasta, turkiksesta ja villahuovasta. Aamu, minkälaista kangasta rikkaat käyttävät? Rikkaiden suosittuja värejä on punainen, taivansininen ja lehdenvihreä, eli voimakkaita värejä. Kankaisiin saa värejä kasveilla värjäämällä. Entäs, minkälaisia kenkiä köyhät käyttävät? Köyhillä ei ole varaa ostaa kenkiä, joten he eivät pidä lämpimiin vuoden aikoihin ollenkaan kenkiä. Mutta talvella he ostavat yhdet ainoat kengät ja käyttävät niitä niin pitkään ennen kuin ne kuluvat. Tervetuloa katsomaan upeiden aamun ja illan luomia asuja. Ja ensimmäiseksi saatte nähdä aamun tekemät asut. Naisen asussa pitää peittää hiukset hunnulla ja leukaliinalla. Miehen asussa taas käytetään häntähuppua päähineenä, joka on suosittu päähinä. Vauvat puhutaan konttuun ja isommilla on samanlaiset asut kuin aikuisilla. Hienoja asuja aamu. Ja nyt on illan köyhän perheen asujen vuoro. Köyhien vaatteissa käytin puuvillaa, pellavaa ja villaa, niin kuin rikkaittekin vaatteissa käytetään. Miehet käyttävät paljon viittä. Viitta pitää olla kiinnitettynä oikealle olkapäälle. Harmi, kun en voinut käyttää silkkiä tai samettia, koska köyhillä ei ole varaa ostaa semmoista materiaalia. Nyt on tuomion aika ja olemme tehneet päätöksen. Aamu, olet perehtynyt hyvin rikkaiden vaatteisiin, mutta illalla oli vaikeampi työ ja hän suoriutui loistavasti. Kiitos. Kiitos. Ilta, tiedän, että köyhille on vaikea tehdä hienoja asuja, mutta olet onnistunut hyvin. Kiitos. Olemme tulleet siihen tulokseen, että Ilta voittaa kauppapaikan ja 700 oravan nahkaa. Jee! Yeah! Yeah!